Moikka kaikki Tertokanavalle. Pakolaisbisnes. Luona teki taas miljoona tuloksen siirtänyt 2 vuodessa 5 miljoonan voitot Paronalle. Ennen vastaanottokeskustoiminnan aloittamista Parona Groupin omistama Luona oli tappiollinen yhtiö. Vastaanottokeskuksessa pyörittävä Luona Oy teki vuonna 2017 noin 2 miljoonan euron voiton myymällä valtiolle palvelujaan. Voitto on jatkoa vuoden 2016 tulokselle. Tuolloin Luona kirjasi vastaanottokeskusbisnekselle lähes 3,2 miljoonaa euron voitot. Ennen vastaanottokeskustoiminnan aloittamista Parona Groupin omistama Luona oli tappiollinen yhtiö. Se liikevaihto oli vuonna 2014 noin 3,5 miljoonaa euroa. Kaupparekisteriin toimitettujen tilinpäätöksetietojen mukaan Luona siirsi voittonsa jälleen lähes kokonaan 1,95 miljoonaa konserniavustuksena emoyhtiölleen Parona Groupille. Luona on siirtänyt 2 vuodessa Paronalle noin 5 miljoonan euron voitot. Parona on saanut turvapaikanhakijoilla miljoona tuloja myös kiinteistösopimustustensa kautta. Nämä miljoonat ovat kilahtaneet majoituspalveluilla myyvän Forenomin tilille. Parona omistaa Forenomista kolmanneksen, ja ennen yritysjärjestelyitä Forenom kuuluu kokonaan Parona-konserniin. Parona-omistajia ovat muun muassa Parona Groupin toimitusjohtaja Markus Oksa, yhtiön muu johto ja pääomasijoittaja Nordic Messaninen. Parona toimii rekrytointialalla ja sillä liiketoimintaa Suomi lisäksi Ruotsissa, Norjassa, Puolassa, Espanjassa, Virossa ja Venäjällä. Turvapaikanhakijoiden määrä on laskenut huippuvuodesta 2015. Muuta näkyy myös Luonan liikevaihdossa. Vuonna 2017 liikevaihtoa kirjattiin 32,8 miljoonaa euroa. Vuonna 2016 liikevaihtoa oli 20 miljoonaa euroa enemmän, 52,8 miljoonaa. Riippuen kansallisista ja eurooppalaisista turvapaikkatilanteista sekä maahanmuuttoviraston turvapaikkaprosessin käsittelyajoista, yhtiön liikennevaihdon vaihtelu voi sisällä voi olla merkittävääkin. Yhtiön johto kirjoittaa riskeistään tilinpäätöksessä. Luonan henkilöstömäärä pieneni 168 vuonna 2016. Henkilöstö oli keskimäärin 291. Luonan johtoon kuuluva hallituksen puheenjohtaja Maria Hautakangas, hallituksen jäsenet Markus Oksa, Pasi Natri sekä toimitusjohtaja Milja Saksi. Tilikauden aikana Luonan 3 vastaanottokeskuksessa Espoossa ja Vantaalla majoittui keskimäärin 900 turvapaikanhakijaa. Maahanmuuttovirasto on ilmoittanut sulkevansa Espoon Siikajärvellä sijaitsevan vastaanottokeskuksessa viimeistään kesäkuun lopussa 2018. Siikajärvellä majoittui noin 240 turvapaikanhakijaa. Vastaanottokeskuksen sulkeminen muuttaa Luonan liikeideaa. Tulevaisuudessa yhtä aikaa keskittyä sote-bisnekseen myymällä älykkäitä prosesseja. Ai, kun siinä taas valtio kusettaa turvapaikkabisneksellä rahaa hullun lailla. Tekis taas muu, oi, kertokaa omat mielipiteet kommentoissa.